Siis mulla on oikeasti vaan yksi toive. Mä toivon, että Suomessa olisi lämmin ja ihana kesäpäivä. Toive toteutukaan. Mitä? Wow. No ei täällä kyllä aurinko näitä paistaa, vaan täällä on joku saakeli -20 astetta kylmä. Jumppapallokin on ihan märkä. Täällä tulee vettä. Mut hei, what's up my... Älä nyt tule pallo sen. Mutta pysy siellä. What's up my friends? Mitä teille kuuluu? Tänään me tehdään Lyric Prank #3. Taas isketään tyttöä Tinderissä, mutta tällä kertaa mä voin jo sanoa nyt, että tää ei mennyt ihan nappiin. Tää on ihan älytön video, tästä tulee kuittailua mulle, tästä tulee ihan vaikka mitä. Ja muista katsoa loppuun asti, koska siellä tulee kaikkein pahin kuittaus. Mutta ei mun muuta, eikä mennä video pariin, kun kaikki tietää miten tää homma toimii. Se on moro. Moi. Hei. Mikä meininki? Ihan hyvä, heräsin tossa vähän aikaa sitten vasta. Siulla. Aivan mahtava. No hyvä. Laita mut tanelee, voit alkaa sanelee, mitä sä haluut ja minne. Höpsö. Mennä sitä tekemään, pohjoiseen vai etelään. Ihan höpsö oot. Sä oot liian freaky, baby, niinku mä. Silleen sitten. Tehän jotain sikki, baby, anna kun mä. Voi huah. Sunkaa tiiän tän biisin. Kohta sataa. Kohta sataa. Mulla oli pieni aavistus tästä, koska sä, mut sit olin silleen naa. Sataa. Moi. Moi. Mites menee? Jee, sul. Loistavaa. Excellent. Tiesiks et? Me salatavattiin. Unissasko? Damn! Uskoin mä ihmeisiin. Tunsin jotain paljon suurempaa. Wow. Löysin viereltäin rakkauden, kunnes tunsin haavat heikkouden. Ok. Näin silmissäin huoltavan kyynelen, putoavan mun tyhjään huoneeseen. Mikä tää on? Ai miksei? Kaikki muuttui niin. Kyssäreitä niin perkeleesti. Uskoin sun valheisiin. Tyhmä poika. Damn! Tunsin pohjan altani katoavan. No mitä sit tapahtui? Sain kokea kaiken vääryyden. Näen silmissäin huutavan kyyn. Ja sille riitti. Sussa on voimaa. Haha, jep. Mitä oot tehnyt tänään? Treenannut koko päivä. Haha, kui. No enpäs muuta oikee tee, mut. Ja sä olet kaunis. Haha, mikset? Ja haha, en tiedä mitä pitäis sanoa, mutta... Ja sä olet vapaa, kun metsä kauris. Mistä arvasit? Mut kiva jos näytän kaurilta. Tää hetki on niku suus, ja sussa kaikuu avaruudessa olet. Haha, en tajuu. Sä olet kaikki, joka mut nostattaa ylös. Ja vaikka sua ehkä koskaan saa, niin muista luunapin otsassani ja taakan niskassani, jotka sä poistat it. Niin niin. Sä oot aurinko kuningatar. Sulla on aika hyvä biisi. Kuulin huhu, et sulla on pieni. Sulla on niin